huomenta. Se on tämmönen oikein normaali kesäinen, Suomen kesäinen keli tässä ja hallille on menossa. Kesselin kanssa sovittiin, että 6 mennään siihen ja nyt sitä nähdään sitten tuo Kesseli. Minä en oo ikinä kaveria edes nähnyt liveenä, mutta tässä sitä ollaan päiväksi lähdössä Savotalle. Katsotaanpa, se taitaa olla jo tällä hallilla. Se on sen verran pitkä työmatka sillä ollut, että se on lähtenyt hyvissä ajoin. Niin kysellä, että onko se malttanut nukkuakaan yhtään. Toyota on löytänyt perille. Lähdetään sanomaan ihan käsipäivää. Huomenta päivä. Huomenta. Mitenkä meillä meni? No hyvinhän se menee ja kelihän on viimeisen päällä. Tää on työkeli. Niin jo. Ei ole liian kuuma. Kyllä. Toyota on löytänyt kohteeseen. Joo, sehän osuu tänne helposti. Joo. Pitäisikö meillä tässä on tosiaan nämä toimitilat tällä hetkellä. Että No joo, tässä on vissiin jotakin muutakin toimintaa, vähän niinku samalla tontilla. on, tässä on monenlaista. Yötä päivää rälläkät huutaa melkein. Kyllä. Ja välillä sinäkin käyt yöllä rälläköimistä. Niin, se on hyvä tässä kaupungin laijassa käydä. Ampua pulttipyssyllä renkaata irti tuossa 2 yöllä. Kyllä. No joo. Tähän meillä olisi tarkoitus sitten iltapäivällä karnauttaa rekoilla ja Toyota jää tähän, niin pääset sitten lähtemään kotia kohti. Niin just. Jos pysyy herreitä. Niin. Mitäs sä oot meille niinku suunnitellut tälle päivään? No, lähdetään Ruotsiin Savotoille ja sitten on vielä... Siinä on semmonen yllätys, mitä minä ei vielä paljastakaan. Aha. Sieltä kun tullaan Suomeen, niin... Niin just. Minäpä en paljasta tällä hetkellä enempää. Sä pidät hullua jännityksessä. Niin. Kyllä se siitä selviää päivän mittaan, mutta nyt on ihan spesiaalia luvassa sitten. No niin, kyllä. Lähdetäänkö me etenemään? Mä otan romut tuolta autosta. Joo, katsellaanpa tästä joku puhas kohta, että tahtoo olla nämä työautot vähän semmosia. Jukka saa etuoikeutettuna nyt ottaa tuo Renaultin tuosta alle ja... Eihän siinä muuta kuin lähdetään päästä. Sä sen verran huijasit, että otit itsellesi Volvo. Taisit silloin aluksi sanoa, että lähdetään relluilla. No semmonen oli tarkoitus, mutta se sitten lähti tuohon velipojalla on saunaprojekti, niin se tarvii pitkää puomia siellä. Niin Kyllä. se on kuitenkin 11-metrinen tuo Talfingerin ylettyvyys siinä, mahdottoman ylettyvä se. Joo. Se lähti tuonne saunatyömaalle se Renault sitten, niin näyttänyt, ei siinä jäänyt kuin Volvo nyt itselle. No niin. Lähdetäänpäs tarttaille. Tässä on Tässä on avaimet ja... No niin. Lähdetäänpä tutustumaan ja korttikoneeseen ja ei muuta kuin menoksi. Niin joo. Katsotaanpa sieltä jutut Mitenkä tuolla ajeet? niin. Se varmaan lähtee käymään. Joo, samalla pitäisi vähän piettää jarrulla jalkaa ja siitä se pitäisi herätä. Joo. Paineet on maasella niinku yleensäkin pitää kuorma-autossa. Niin jo. Johonkin ne on yöaikana hävinnyt. Ollut täällä säiliöiden ulkopuolella vähempi painetta, niin se on poistunut sieltä. Oliko tässä muuten kaiken maailman taustavahit ja liikennemerkkitunnistimet? Ja... On.
Jos haluat niitä sitten poissa, niin nehän löytyy joo, tuosta voi sitten, jos haluaa. Tässä on tämä vakkari semmonen, että se tunnistaa nopeudet ja mutkat, niin se on. Katsotaan miten se kaistavahit ja nuohot saa sitten näpyteltyä tosta pois. Joo. Jos tuntuu. Tuosta aukeaa tuo vänkäriovikin, jos tarvii sitä jotakin. Tässä muuten jääkaappi. Joo, se on sieltä, aukastaan sieltä. Siinä on se harmaa metallinen tanko, niin sieltä takkaa kun pistät käyn, niin se sähköllä sitten aukeaa. Vejetään ulos niinku Volvossa ja... Niin, jopa tekninen laite. Joo, mutta se on vähän tommonen ovela, että se ei pysy siellä päässä, että se on vähän kaksin käsin käytettävä malli. No, eli ei ajaessa pois. Niin. Vähän ehkä ajateltu sitä ajatella, että... Tätä rikosta. Aloitin. Niin. Kamerapeileistä, näistä saa nämä viivat pois, kun sitä ohjataan täältä ovesta. Oven napista niinku normipeileekin, että kun säätää tuolleen tarpeeksi ulos, niin se hyppää sitten nuo viivat pois siitä. Semmonen se on sitten tuo pilikki. Joo. Sen kanssa sitä ollaan sitten tänä päivänä vielä ihmeessä. Se oli minivivulla. Mä niin toivon, että se olisi ollut kaivurikaan. Joo, se on noilla minivivuilla. Eihän sitä auta. Kokeillaan niillä. Kyllä se väli itestäkin tuntuu, että pitääkö ne käsirauvoilla laittaa ranteet kiinni, että sitä ei niinku tee käillä sitä liikettä. Se on herkäthän ne on nuo minivivut. Ja auttaisiko jos sitä minimiä sitten laittaisi vastaavasti pienemmälle, että se ei ota niin siitä Läheltä. niin läheltä sitä No, ryhdytystä. siis se varmaan, koska minä hoksasin eilettäin sen, että se otti sen nykäsyn, niin kahvat tärähti, niin se siitä kertautui sitten. Joo. Se voisi olla, että kun laittaisi sitä pienemmälle. Niin. Se ei ole ihan siinä iholla, että kun pikkusen vipu nitkahtaa, niin se heti lyö. Joo, ja sit se olisi varmasti parempi käyttääkin, kun kääntää samalla, niin se ei niin herkästi ota sitä, Joo. että pystyisi niinku käännellä ja sitten työnnellä. Kyllä. Se voisi olla, katsotaanpa tuossa. Minä eilen kahtelin vaan niitä minimivirtoja tuossa. Ajonlähtö tarkistus. Niin. Sulla on iso renkainen kärry, mulla pikkurenkainen. Niin. Me oltiin ekana menossa nyt niin oliko se mihinkä? Pillerudin? Eiku mihin? Pillerudin, joo. Ruotsiin viiään nämä puut ja se on semmonen vajaa 3 tuntia tästä, kun lähdetään syömään. Minäpä kans kahtelen kamppeet tuohon, niin pistä se radiopuhelin päälle. Voi jää siinä sitten huuella, jos tuossa. Mä saat mennä eilen suunnilleen. Joo. Tämän läpäri. Joo, nyt tämä verkkaa. No niin, lähdetäänpä kokeilemaan tästä. Minä muljautan tältä välistä pois. Niin. Katoin peilistä, että eihän sulla lähde peili, mutta eihän siinä muuten ollut peilejä, mitkä vois lähteä. Ei, jos et tuota kameraa vie meni. Niin joo. Hyvin sitä soljahti pois. Minäkin sain tämän jopa liikkeelle. Minä oon tuolta YouTubesta vaklannut, että sinä oot ajanut ennenkin Renaultilla, niin en hoksinut sitä. Ajattelinkin, että ei varmaan vaiheviikseen tarvi kertoa, että miten se toimii. No mähän
hämärästi muista. Onhan se vähän outo Volvon jäljiltä, mutta täytyy harjoitella. Joo. Nyt päästään kumpikin tästä menemään. Sepä Tesla tulikin sen verran hyvää vauhtia tuolta Kuusamosta päin, että ehti tulla väliin. No joo, minäpä oottelen nämä tässä ihan rauhassa. Joo. Tästä lähdetään sitten tänne vasemmalle päin. Joo, tarkoitus on sillä lailla, että Jukalla ei tarvi mitään tietokonehommia tietenkään tehdä itellä, että se nyt kokeillaan sille, että minä teen kaikki lähetykset tuonne tehtaalle ja niin poispäin, että Jukka saa vaan toimia kuskina nyt ja päätähtenä tässä. Jukka saa toimia päätähtenä meillä tässä hommassa. Minä kokeilen kaikki nuo lappuhommat. Ja tuossa on muuten tommonen tukkimiehen täi tuossa. Tuo pitää ottaa pois tuosta tuulilasilta, jos me jollakin löytyy täältä onneksi yksi. Nämä ne on semmosia, että jos tämä tässä 8.4 vauhissa hyppää niskaan tuommoinen tukkimiehen täi, niin siinä saattaa tehdä monenlaisia liikkeitä kuskia autokin. Samalla tiellä ollaan taas. No joo, en eksynyt vielä. Miltä se näin alustavasti tuntuu Renaultti? Kulkeeko ihan hyvin, vaikka ei ole vielä vauhtiinkaan päästy? No kaasu pitää olla pohjassa koko ajan. Joo, alamäet tuntuu ylämäeltä. Ja Niin, no liekö nyt ihan niinkään, mutta onhan tämä semmonen kesyoloinen. kyllä se aika lailla sitä tietenkin on tämmönen 13 litranen. Kamerapeili tuntuu, että se on melkein nokassa kiinni, kun se on noin lähellä tuossa. Niin se tuntuu, että ei sinä juuri tarvi päätä kääntää. Että ne on kyllä silleen tuntuu, että ne on aika hököllä siinä. Sivuikkuna tuntuu melko isolta, kun ei ole mitään esteitä siinä. No joo, toki se on näkyväisyys parempi tuonne sivulle, mutta tuo vaatii totuttelua. Kyllähän se vaatii, joo. Nyt olisi 2,5 tuntia liehuttu tehtaalle ja aletaan olla tässä kamerakentällä ja vaakakentällä. Minä en ole ikinä toiselle autolle tehnyt tuota, mutta se pitäisi onnistua periaatteessa. Katsotaanpa saadaanko me nämä kuormat kirjattua tänne tehtaalle sitten nyt. Se tuo Jukka tulee perässä ja katsotaanpa onko se kuulolla. Onko Jukka kuulolla? Kyllä, kuulolaite on päällä. Joo, tuossa näkyy jo nuo kamerat sitten, niin tuossa näkyy tuo liikennemerkki ja siinä on semmonen toloppa, niin minä menen itse tästä kameroista läpi, niin pysähy sinä tuohon liikennemerkin kohdalle. Tuon punaisen keilan kohdalle, kun pysähyt, niin. Joo, tuossa syttyi nyt vihreä valo, eli minä pystyn tämän oman kuorman tästä jo kuvaamaan, että minä ajan pysähtymättä läpi, mutta ajaa semmoista 7 kilometriä tunnissa suunnilleen tästä läpi, niin se ehtii ottaa kuvat. Mutta pysähyppä siihen keilan kohdalle justiin, niin minä katson ekaa tämän oman kuorman, että tämä menee läpi.
tuossa on minun vasemmalla puolella toinen vaaka, niin ota sinä tuolle vaakalle. Me saadaan yhtä aikaa tässä otettua sitten painotkin. Yllättävän hyvää keliä se kuitenkin on tässä pitänyt, että tässä on sille ihan pikkusen ripistellyt tämän matkaa ja nyt tuli kuvat tänne. Joo, kuvat tuli läpi ja hyvät kuvat tulikin. Kuskillakin on jakaus kunnossa, että on niin särmän näköinen kuskikin tuolla. Sekinkö sinne jäi kummi? Joo, tuo onnistui. Minäpä nyt katon nämä painohommat vielä. Joo, ne olisiko ne nytten kirjattu meillä kuormat tehtaalle. Minä tässä tarkistelin, että saataisiko me nuo Ruotsissa jääpi nuo tyhjäpainot muistiin, niin se aina välillä antaa jo tässä tyhjälapu suoraan mennessä. Minä, että olisiko me ne käyty tuosta jo hakemassa, ne ei tyhjänä olisi tarvinnut käydä vaakalla, mutta se nyt käytättää meidät uudelleen tässä. Niin käydäänpä kipillä ja tullaan sitten tähän takaisin vaakalle. Joo, otetaanko nuo ketingit tuolla tehasalueella pois tästä? Joo, ne otetaan tuolla vasta pois sitten, että ajetaan tästä jonkun matkaa, päästään porttien sisälle, niin sitten pitää kamerat jättää sängylle sitten. Tuolla ei saa tuolla purkupaikalla kuvata. Se on mennyt tämä tekniikka siihen, että pystyy täältä tulostamaan laput ja kaikki puhelimella. Nyt mä saisit ajaa vaikka tuohon etuoikealle tuohon kentälle, niin katsotaanpa sitä parlokkia. Se on nyt se vaan paino otettu, niin minä käyn tuosta... Tai minäpä ajan kans pois tästä vaakalta, niin minä käyn sitten kipittää nuo laput. Tänne kun hommataan, niin katsotaanpa se parlokki. No, ei me yhdestä parlokista taieta tehdä. Jos se, jos ei tässä saa kohtuella silleen muotoon, niin yleensä se, joo, aika terävä ruttu tuli, mutta tuo varmaan lämmittämällä. Menisikö vielä lämmittämään, jos vähän lämmitetään sitä? Jos minä täältä löydän tohon. Katsotaanpa peloaako tämä. Kaasu kyllä haisee, mutta täkätään saa olla sytkärikin mukaan. Ei sytytä kuskilla eikä... No, kokeilepa kangella ekaan sitä. Nyt kävi näin. Taas kävi näin. Ja ei tätä ihan pääse täältä loppuu varaa kangessa, mutta kyllä tuo menee. Tuosta vähän lämmittämällä. Minä hallilla lämmäytän.
Ei tehdä siitä sen isompaa numeroa. Ei puhuta kellekään niin. Niin. Jukka saa tutustua. Minäpä katon. Jukka tutustuu nappeihin jo tuossa. Se on Jukalle tosi tuttu nosturi, mutta tuo Kesla, mutta siinä on minivivut, että se ei ole tottunut noita minivipuja käyttämään niin paljon. On sillä kuulemma joskus ollut, mutta varmasti onnistuu kuormanteko aivan hyvin. Kuormaat vaihtuu paperilappuihin, niin sehän onnistui silloin. Nyt olisi tästä semmonen reilu pari tuntia sinne seuraavaan kohteeseen. Mitenkäs nostetaan tuosta akseleita ilmaan vai? Tämä on rautakärry, niin se nousee, tässä on niin pitkät pankot, että siinä on matalia siltoja, niin ei kestä nostaa nyt. Siellä metässä kyllä kestää sitten nostaa. Olitko sitä mieltä, että tällä ajetaan nyt tällä tyylillä? Sehän on varmasti hyvä ajaa. Jos se piippaakohan se tuosta nosturista, että se on korkea. Se hytti meni äsken muutaman millin vielä alaspäin, se tuli varmaan siitä. Joo. Ajellaan tuolla lailla. Joo, miten niin alkaa? Menee yllälläkin varmaan, mutta parempi se on allalla tietenkin ajaa. Ei pysty, märässä risteyksessä. Niin, ei oo kuiva asfaltti. Joo, lähetäpä ajelle. Täällä on ihan kopterilennätyskelit. Se on tuolla Kesselillä on kopteri mukana ja olemme nytten tässä Haradsin kylässä ja tästä Hautausmaan jälkeen lähdetään sitten tuolta Soratietä etenemään. Tuossa näkyy tuo luuvarasto. Minä pikkusen oottelen tuossa. Köröttelen tässä, että se tuo Kesseli näkee sitä, mihin minä käännyn. Sulla on varmaan kuin 44 litraa nyt kulutus. Vai mitä se ehdottelee? 45,5. Joo. Ei se kovin paha oo. Eihän tuo ihan mahdoton. Et vissiin takavaloja nyt enää. Minä tästä nyt käännyn tänne Kultraskiin päin, niin minäpä oottelen tässä, että näet sitten mihin minä käännyn. Kyllä sä justiin tulit näkyviin, että kyllä mä näen. No niin, minä päin tähän ylämäkkeen sitten pysähyn. Niin tuossa on 12 tunnin lappu, että 12 tuntia päivässä saa vaan ajella täältä. Ai, se oli semmonen. Ruotsalaiset tuo roskapöntöt tänne tien varteen roska-autolle valmiiksi. Täällä ei roska-autot perruuttele tuolle pihoille. Ne koppaa tästä tienlaajasta roskat mukaan. Hei, äläpä käänny vielä. Täällä on näköjään puomi kiinni, että onko tämä vaan valelukossa. Minäpä
katoon tämän tilanteen. Tuliko tästä murtokeikka? Lukko täällä on ainakin paikallaan, mutta... Joo, oli valelukossa onneksi. Pitääpä tuo laittaa sitten kiinni lähtiessä. Joo, ei tullut murtokeikkaa, että se oli valelukossa tuo puomi. No joo, elikkä tohtii tullut. Joo. Minkälaisen luonnonlahjakkuuksen kanssa tässä on saanut päivän touhuta? On aivan uskomaton kaveri. Mitä me tänään syötäisiin? Keittohommi. Ei lähetä kovin monen tunturin taakse. Ei me lähetä. Kyllä osaa takaisin kotiin, että se on sen verran fiksu. Joo.